Hyvää päivää. Minä olen Instagram-guru. Olen 63-vuotias ja olen käyttänyt Instagramia aktiivisesti jo 5 vuotta. Tiedän jokaisen niksin ja tempun Instagramin käytöstä. Ja tänään jaan tiedon teille kaikille, jotta kaikki voisivat olla Instagram-guruja. Opastan oppipoikaani ja voitte ottaa mallia häneltä. Kaikki alkaa käyttäjästäsi. On suositeltavaa valita nimi, jossa on etunimesi ja A-kirjaimet on korvattu V-kirjaimilla. Jos esimerkiksi etunimesi olisivat Johannes ja Luukas, olisi käyttäjänimesi Johannes Lukas. Voit myös oman maun mukaan lisätä alaviivoja nimen loppuun tai alkuun. Seuraavaksi on hyvä olla hyvä kuvaus. Esimerkiksi olen urheilullinen, hauska, komea ja hyvä valokuvaaja. Nyt käyttäjätilisi on valmis ja voit alkaa räpsiä kuvia. Aloitetaan vaikka omalla kuvalla. Selfie on helppo ja tehokas vaihtoehto. Jos et halua ottaa kuvaa niin läheltä kasvojasi, voit antaa kamerasi ystävällesi ja hän voi ottaa kuvan vähän kauempaa. Jos et halua ottaa kuvaa, jossa näkyy koko kasvosi, voit ottaa kuvan, jossa katsot poispäin kamerasta. Jos et lainkaan tykkää, miltä kasvosi näyttävät, älä huoli, minulla on sinulle monia muita vaihtoehtoja. Toinen vaihtoehto on melkein yhtä helppo kuin selfie, ja tässä vaihtoehdossa otetaan kuvia ruuastasi. Muista vain asettaa ruoka hyvin, ja tärkeintä on, ettei syö tätä ruokaa. Kolmas vaihtoehto on ottaa kuva kotieläimestäsi. Jos et omista kotieläintä, voit tehdä käpylehmän. Neljäs vaihtoehto on ottaa maisemakuva. Menet vain ulos ja otat kuvan pihastasi. Jos et jaksa poistua kotoasi, voit raottaa selekkaihtimia ja ottaa kuvan. Viimeinen, eli viides vaihtoehto on näistä kaikista helpoin. Mene internettiin ja kirjoita hakuun God Looking Men. Jos olet nainen, voit lisätä men-sanan eteen vo. Sitten avaa sovellus nimeltään Paint. Ota tekstityökalu ja kirjoita kuvaan No Excuses. Kuvasi on nyt valmis ja sen voi nyt julkaista Instagramissa. Onneksi olkoon! Olet nyt askeleen lähempänä Instagram-gurun titteliä. Ja poikki! Se on vihdoinkin ohi. Mitä sä nyt teet? No mä päivitän mun Instagram-storya tietenkin. Mä oon perkeleen jäljessä mun aikataulusta tän haastattelun takia. Heipä hei kuruilijat! Olin täällä kuvaustudiolla kuvaamassa, niin sen takia olen vähän myöhässä. Iltapäivän kissakuva tulee tunnin päästä, joten olkaa tykkäyssormet valmiina. Nähdään pian!